Myyttejä isännöinnistä. Puretaan ne. Isännöitsijä päättää taloyhtiössä kaikista. No eipä ihan olekaan näin, vaan kyllä se on yhtiökokous, joka päättää asiasta. Hallitus ja isännöitsijä sitten yhdessä toimeenpanee sitten yhtiökokouksen päätökset. Näin se menee. Isännöitsijä on aina paikalla taloyhtiössä. No eipä tääkään mennyt nyt oikein, koska isännöitsijähän on vain satunnaisesti kiinteistöllä. Isännöitsijän tehtävänä on varmistaa taloudenhallinta, varmistaa maksukyky ja sitten teknisten asioiden hallinnointi, kuten esimerkiksi sitten tämmöinen ylläpito huollon kanssa yhdessä. Isännöitsijä on satunnaisesti vain kiinteistöllä, eikä silloinkaan ole kivittämässä sokkelia tai kuskaamassa peiliä rappuun. Häh? Ai kaikki isännöt on vanhoista taroja. Ketuvehkeet. Ville, missä oot? Eikä ole. Isännöinti maksaa liikaa. Hyvä isännöinti säästää rahaa, kun asiat hoidetaan oikein ja ajoissa.